Hei vaan kaikille ja oikein hyvää alkanutta juhlavuotta kaikille. Musta on tosi mahtavaa tulla puhumaan teille yrittäjyydestä just näin Suomen 100-vuotisjuhlan kunniaksi. Jos vähän mietitään suomalaisuutta, niin monelle tulee varmaan mieleen sanat. Alussa oli Suo, Kuokka ja Jussi. Joku on saattanut tämmöisen lauseen kirjasta lukeakin. Ja jos me mietitään tuota alkukuvaa. Meillä on siinä tekijä, yrittävä ihminen, todellinen nykypäivän gladiaattori. Siinä on työväline ja maailma täynnä mahdollisuuksia. Se, miten tuo tarina tuosta jatkuu, on yrittämistä isolla yllä. No millä tavalla se liittyy sitten tähän päivään, tähän hetkeen? Niin meillähän on nuo samat elementit edelleen. Meillä on tekijöitä, yrittäviä ihmisiä, todellisia gladiaattoreita. Meillä on työkaluja. Ne ei ehkä enää kaikilla ole kuokka, mutta joku älylaite tai vastaava. Ja meillä on maailma täynnä mahdollisuuksia. Jos joku miettii sitä, että kaikki innovaatiot ja keksinnöt olisi jo keksitty, niin ei ole. Samaa luultiin jo antiikin aikana. Ja jokunen keksintö ja innovaatio on tullut vielä sen jälkeen. Mulla itsellä tuorein kokemus tämmöistä innovaatiosta on viime sunnuntailta. Joku on saattanut lukeakin jäärasteista, jotka järjestettiin tuolla Orisperin kotilammin järven jäällä. Saman järven, missä on ollut Orisperin ja koko Pohjanmaan ensimmäinen rautaruukki. Ja itse asiassa mahtavan maiseman ne vanhat ruukkiyhdyskunnan rakennukset, jotka on aika hyvässä kunnossa, niin vielä loi sille tapahtumalle. Elikkä siellä oli tämmöinen jäärastitapahtuma, jossa oli pitkälle 200 eri ikäistä menijää, liikkujaa, jotka liikkuivat erilaisilla välineillä. Osa meni ihan hokkareilla, osa kaunareilla, osa retkiluistimilla, osa potkukelkoilla, nopeimmat jopa polkupyörällä. Ja osa veti siellä toisia, osa koira veti. Ja osalla oli sauvoja, osalla ei. Eli hyvin monenlaisia juttuja. Tämmöisen tapahtuman järjestäminen vaatii innovaatiota ja yrittäjämästä asennetta. Se vaatii tietysti olosuhteilta aika paljon. Jos nyt mietitään, että näillä edellä luetelluilla välineillä pystyy liikkumaan, niin se vaatii siltä jäältä aika paljon. Jää pitää olla sileä, siinä ei saa olla lunta. Se pitää olla kestävä, että siellä on turvallista mennä. Lämpötilakin pitää olla ihan kohdillaan, eikä auringonpaisteistakaan paljon haittaa ole. No, nämä sattu kaikki olemaan sunnuntaina kunnossa. Jää puoli metristä ja niin sileetä kuin luonnon jää voi olla. No, sitten sattuu olemaan sillä tavalla, että 7 astetta lämmintä, aurinkopaisto, pilvet pikkusen maisemoinnin takia siinä. Eli todella mahtava keli. Musta oli tosi mahtava siellä jäällä mennä. Katso, kun siellä meni lapsia ja meni vanhempia ihmisiä. Ja yksi joutsen, joka siinä katteli, kun ympärillä ihmiset meni eri suuntiin. Mutta tämä ei toki tullut sillä pelkästään, että olosuhteet on kunnossa, vaan se tarvitti sen tekijä. Sinne tarvittiin joku, jolla oli se yrittäjämäinen asenne. Ja tietysti tämmöinen tapahtuma, niin se ei onnistu ihan koska tahansa järjestää. Se vaatii vielä sen, että se sattuu se hyvä päivä viikonlopulle. Tai totta kai sen viikollakin voi järjestää, mutta sitten se menee enemmän yösuunnistukseksi ja väitän, että se jonkin verran olisi vaikuttanut siihen kävijämäärään. Mutta siinä yrittävä ihminen, tässä tapauksessa Karhusen Jukka, joka toimi ratamestarina, niin tarttu siihen jo hänelle aiemmin tulleeseen ideaan, että okei, nyt järjestetään tämmöinen tapahtuma. Torstai-iltana pisti nettisivulle tiedon, että
tämmöinen tapahtuma on tulossa. Ihmiset jakoi sitä somessa ja sunnuntaina siellä kaukaisimmat osallistujat tuli useamman 100 kilometrin päästä. Miksi tämä on niin innovatiivinen? Mun mielestä kaikki asiat, mitä siinä tapahtuu, niin ne ei ole mitään hirveän uusia, mutta silti tällaista ei ollut ennen järjestetty. Ainakaan kukaan ei tiedä, että olisi tämmöinen vastaavalla tavalla järjestetty. No mitä muuta? Siinä yhdistyi eri lajien liikkujat. Siellä oli suunnistajia, siellä oli retkiluistelijoita, pyöräilijöitä, ulkoilijoita. Sinne tuli väkeä yksin, kaksin, perheiden kanssa. Ja en minä ainakaan nähnyt, että siellä olisi kukaan lähtenyt sieltä sillä tavalla, että ei olisi ollut iloisella mielellä. Eli mun mielestä todella onnistunut tapahtuma. No, tässä järjestäjänä oli urheiluseura ja urheiluseuran aktiivit. Mutta ihan yhtä hyvin vastaavan tyyppisen innovaatio voisi järjestää oppilasryhmä. Nyt täällä, kun uusi opetussuunnitelma tuli, siellä otettiin yhdeksi laaja-alaisen osaamisen kokonaisuudeksi työelämätaidot ja yrittäjyys. Ja täällä Etelä-Pohjanmaalla tykättiin tästä yrittäjyydestä vielä niin paljon, että se otettiin vielä omaksi painopistealueeksi. Yrittäjämäinen toimintatapa. Ja tämä on mun mielestä tosi hieno asia, koska jos multa kysyttäisiin joku semmoinen asia, että mikä olisi semmoinen asia, minkä mä haluaisin, että oppilaat oppisi koulussa, niin mä sanoisin, että se on yrittäjämäinen asenne. Miksi? No sen takia, että siihen kuuluu niin vuorovaikutustaitoja, asioiden suunnittelua ja toteutusta, ongelmanratkaisutaitoja, omien vahvuuksien niin kuin hyödyntämistä, tietysti etsimistä ja löytämistä siihen, ja epäonnistumisen hyväksymistä. Nyt tämä yrittäjämäinen toimintatapa, siihen on valittu 4 tämmöistä suurempaa teemaa. Itsetuntemus, yhteisöllisyys, ympäristö ja työ ja tekeminen. Ja näiden 4 teeman ympärille rakentuu se koko peruskoulun yrittäjämäinen toimintatapa ja myöskin 7-luokalle pakollisena tuleva oppiaine. Samanniminen yrittäjämäinen toimintatapa. Nyt jos katsotaan vähän sitä 7-luokan juttua tarkemmin myöhemmin, niin sanon, että miten tämä nyt on sitten niin kuin yleisesti ajateltu, että miten tämä voidaan ottaa nyt koko peruskoulussa sama asia huomioon, joka on vielä tällainen ihan uusi oppiaine. Niin me lähdetään sieltä alakoulusta, ihan alimmilta luokilta, niin lähdetään niistä omista vahvuuksista, toisten huomioimisesta, itsensä kehittämisestä ja sitten niistä työelämätaidoista. Työelämätaidot lähdetään sillä tavalla, että tutustutaan ensiksi niihin omien vanhempien töihin, niihin töihin, mitä löytyy sieltä koululta, mitä löytyy koulun lähiympäristöstä. Eli lähdetään pikkuhiljaa niin kuin sitä omaa ikää vastaavalla tasolla siitä itsestä, perheestä, luokasta, yhä suurempiin yhteisöihin. No sitten tässä vaiheessa haluan nostaa esille tämän sanan yrittäjyys, koska tiedän, että siihen sisältyy nyt helposti tämmöinen väärinymmärtämisen riski. Eli monesti yrittäjyys mielletään pelkäksi yritystoiminnaksi, yritystoiminnan pyörittämiseksi, mutta ei. Tässä ei ole kyse siitä, vaan kyse on, jos mietitään, vanhastaan on semmoinen kahtiajako kuin sisäinen yrittäjyys ja ulkoinen yrittäjyys. Sisäistä yrittäjyyttä on meillä jokaisella enemmän tai vähemmän. Ulkoinen yrittäjyys on sitä, kun joku laittaa yrityksen ja rupeaa sitä pyörittämään. Nyt mihinkä tässä yrittäjämäinen toimintatapa keskittyy, niin se keskittyy nimenomaan näihin sisäisen yrittäjyyden asioihin, jota jokaiselta meiltä löytyy ja joita jokainen meistä tulee tarvittamaan. No nyt sitten, jos
tarkennetaan pikkusen siihen 7-luokan kurssiin, niin sieltä löytyy nämä äsken mainitut teemat, eli itsetuntemus, yhteisöllisyys, ympäristö ja työ ja tekeminen. Ja lisäksi muutamia alateemoja, jotka on tarkoitus käydä siinä oppiaineen aikana läpi. Miten se käydään läpi? Se jää sen jokaisen oppilasryhmän niin kuin, tarkempaan suunnitteluun. Eli vaikka tähän on tehty oppimateriaalia, niin se ei oppimateriaali ole sillä tavalla, että sun täytyy tehdä tietyt asiat tietyssä järjestyksessä. Vaan sun täytyy tehdä tietyt asiat, mutta sä voit itse päättää, miten ne tehdään. Tässä tietysti luokkana, mutta niin kun jokainen luokka pystyy itse määrittämään, että miten sen tekee. Materiaalissa annetaan vähän vinkkejä, miten se voisi tehdä, mutta tärkeintä on, että sulla on tietyt raamit ja itse vastaat siitä toteutuksesta. Näitä pikkusen näitä sisältöjä on siinä työpajassa mun ja Hennan osalta niin mahdollisuus sitten tulla vähän tarkemmin katsomaan, että mitkä ne teemat on, ja sitten jonkun ajan päästä Etelä-Pohjanmaalle tulee se opettajamateriaali jakoon. Eli on ihan menossa ihan tässä lähipäivinä hyväksyntää ja siitä sitten yleiseen jakoon. Mutta sinne on vähän mahdollisuus tulla sinne työpajaan katsomaan, että mitä ne on. Sen verran tässä, kun katsoin, niin tuossa oli ainakin luokkatilat oli laitettu eri päin kuin mitenkä ne sanottiin, että minä ja Henna ollaan tuolla, mutta älkää niistä nimistä siellä niin piitatko. Sitten, kuka on yrittäjä? No, opettajahan on yrittäjä. Jos te mietitte teidän arkea, niin jatkuvasti se on vuorovaikutustaitoja, ajankäytön hallintaa, ongelmanratkaisuja ja epäonnistumista. Vaikka tuntisuunnitelmaan olisi kuinka hyvin kirjattu, että mitä jos näin käy, niin miten tästä selviää, niin aina siellä tulee niitä yllätyksiä. Tietysti uuden opetussuunnitelman myötä niin oppilaiden oma suunnittelu lisääntyy, niin se tietysti vähän jakaa vastuuta. Se, että mistä me voidaan sitten tietää, että mitä tulevaisuudessa tarvitaan, mitä taitoja. No, ihan tarkkaan me ei sitä tiedetä, me ei tiedetä ihan tarkkaan, mitä ammattejakaan tulevaisuudessa on, mutta siitä mä oon kyllä melkoisen varma, että jos omaa näitä taitoja, mitä tässä nyt on kurssin aikanakin tulee käytyä läpi liittyen itsetuntemukseen ja yhteisöllisyyteen ja vuorovaikutustaitoihin, niin varmasti ne ja ennen kaikkea se tiedon hankintataito. Se, että jos sä omaat sen taidon ottaa asioista selvää, niin sä selviät, mitä vain uusia juttuja sulle tulee siellä tulevaisuudessa eteen. Tärkeintä ei ole ne, välttämättä se keskiarvo on 10. Tärkeintä on, että sä osaat käyttää niitä välineitä, mitä sulla on. Jos me mietitään, niin meillä kulkee taskussa koko ajan enemmän tietoa kuin tämän maakunnan kirjastoissa yhteensä. Se vaan pitää osata kaivaa sieltä esille. Sitten yksi asia, missä opettaja voi vähän päivittää tai saada käsitystä siitä, että mitä taitoja siellä koulussa voisi opetella, niin mä suosittelisin, että jos on mahdollisuuksia tällaisiin opetetteihin tai vastaaviin tämmöisiin koulutuksiin, missä on mahdollista mennä tutustumaan työelämään. 1-2 päivääkin auttaa jo aika paljon hahmottamaan sitä, että mitä siellä työelämässä tarvitaan. Mä itse olen ollut tämmöisessä koulutuksessa syksyllä ja voin sanoa, että oli silmiä avaava kokemus. Eli kun tehdään vähän muutakin kuin juttuja siellä luokkahuoneessa. Tämän uuden kurssin osalta niin siellä kannustetaan opettajaakin ottamaan yhteyttä sitten, pitämään yhteyttä sitten erilaisiin yhteistyötahoihin. Vaikka oppilaat siinä tietysti suurimman
työn tekee, mutta siinä väkisinkin niin aikuiset joutuu tietysti tekemisiin. No sitten kuinka paljon aikaa? Joo. Jos mun pitäisi nyt nostaa semmoset tärkeät asiat, että missä tässä seudullisessa niin kun painotuksessa on kyse, niin se on siitä on kyse, että halutaan yrittäviä nuoria. Ei välttämättä yrittäjiä, mutta yrittäviä nuoria. Halutaan, että se on osallistava. Eli nuoret, kun ne pääsee oikeasti esimerkiksi tämän 7. luokan kurssin osalta suunnittelemaan niitä mitä se kurssi tai oppiaine suoritetaan, niin ne sitoutuu siihen myös ja sitoutetaan ihan eri tavalla kuin sen, että opettaja sanoi, että näitä asioita me halutaan nyt, että täällä käydään läpi. Ja nämä käydään nyt tällä tavalla. Tämä oppiaine onnistuu parhaiten silloin, kun päästään vähän luokkahuoneesta pihalle ja katsotaan sitä maailmaakin vähän toisenlaisin silmin. Mutta tärkeintä on se, että oppilaat pääsee itse tekemään. Tiedonhaussakin monesti opettajana tulee syyllistyttyä siihen, että kysyy oppilailta ja kun ei sitä vastausta ala kuulumaan, niin sitten otetaankin itse se tieto esille ja tehdään oppilaalle samalla se karhunpalvelu. Se ei ikinä opi hakemaan sitä tietoa. Se tottuu siihen, että ei hänen tarvitsekaan mitään ottaa selville, että kyllä opettaja tämän kertoo. Mutta siitä meidän pitäisi pyrkiä välttämään. Ja sitten kolmantena, vuorovaikutus- ja itsearviointitaidot. Ja tietysti sanotaan, että vuorovaikutus- ja arviointitaidot. Liittyy ne sitten itsearviointeihin tai vertaisarviointeihin. Niiden kautta me pystytään sitten sitä omaa toimintaa kehittämään, mutta toisaalta me pystytään myös hyödyntämään niitä meidän omia vahvuuksia. Ja siitähän tässä on niin kuin kyse. Eli halutaan, niin kuin yksi teema oli itsetuntemus, niin halutaan, että ne oppilaat oppii oikeasti tuntemaan, mitkä ne niiden omat vahvuudet on. Ja että ne rohkaistaisi niitä käyttämään niitä. Nyt alussa jo viittasin siihen, että on 100-vuotias Suomi. 100 vuotta sitten taistelut oli vähän erilaiset kuin nyt. Mutta nyt opettajat on etulinjassa siinä taistelussa, kun yritetään iskostaa nuorille tätä yrittäjyyttä. Sen yrittäjyyden avulla me tullaan selviämään kaikista haasteista, mitä meille vastaan sillä tulee. Siinä muistakaa, että te olette siinä keskeisessä roolissa. Tärkeintä tässä yrittäjyydessä on ennen kaikkea asenne. Yrittäjyys on asenne ja tapa toimia. Kiitos. Hyvä. Kiitos Antti. Vilma jatkaa tuossa hetken aikaa, niin tässä on välissä, kun laitellaan tekniikkaa kuntoon, niin on mahdollisuus kysyä etänä ja täällä lähellä Antilta. Mä annan mikrofonin sillä välin Iidalle ja laitan vähän tuossa tekniikkaa kuntoon. Onko teillä tarkentavia kysymyksiä tässä kohtaa Antille? Joo, ole hyvä. Asenteisiin niin liittyvä oppiaine hyvinkin voimakkaasti. Niin se, että onko sitä niin kuin mietitty, että aika usein ne asenteet, nehän opitaan kotona esimerkiksi, että minkälaista, niin kuin, ollaanko yrittelijöitä sun muuta, nehän tulee kotoa. Mitenkä tämä suplitaan, niin kuin, että mitenkä me voidaan yhden tunnin kautta periaatteessa 7-luokalla muuttaa oppilaan asenteita hyvin myönteiseksi, jos ne on kotona hyvin kielteisiä. Mä toistan nopeasti tiivistää tänne verkkoon. Eli kun asenne tässä painottuu ja sitten, että paljon asenne välittyy myös kotoa, että kuinka sitten koulun rooli tässä, minkälaiseksi se nyt sitten muotoutuu ja mitä on mahdollista tehdä.
Joo, tuo on hyvä pointti, eli juuri näin, että kyllähän se kotikasvatus ja mitä asenteita sieltä tulee, niin se siihen vaikuttaa. Mutta mä ajattelisin näin, että silloin kun me saadaan tämmöinen onnistunut oppiaine, saadaan tämä, mä puhun nyt projektista tässä kohtaa, me saadaan onnistunut projekti, me saadaan sitä onnistumisen kokemus, niin todennäköisesti ne asenteet, mitkä sieltä kotoa tuloa, niin on varmaan semmoiset negatiivissävytteisiä ehkä, mihinkä viittaat, luulisin näin. Mutta että onnistumisen kokemusten kautta nähdään se, että okei, tällä on vaikutusta, mä pystyn tähän, että ei tämä olekaan huono juttu. Vastaisiko kysymykseen? Mä voin täältä verkosta välittää terveisiä. Pirjo Suhonen seuraa Englannista käsin, siellä aurinko paistaa toisin kuin meillä, on vähän harmaan näköistä. Kommenttina vaan, että yrittäjyyskasvatuksen voi helposti sitoa Suomi 100 -teemoihin, juhlavuoteen ja ennen kaikkea sisuasenteeseen. Asennekasvatuksen kuuluu näkyä ja tuntua kaikilla oppitunneilla. Et ihan hyvä huomio.